Moi, mä oon Aapo Koskela, 37-vuotias sosionomi Lahdesta. Mä teen työkseni psykososiaalista keskustelutukea 17-25-vuotiaiden parissa. Lasten ja nuorten asiat on siis tosi lähellä mun sydäntä. Mulla on itselläkin myös 3 kouluikäistä lasta. No, nuorimmainen aloittaa syksyllä, mutta lähes kouluikäisiä kaikki. Mä harrastan monipuolisesti liikuntaa. Soitan kitaraa, laulan, sävellän ja uutena juttuna on aloittanut myös bändihommia. Mä pidän oikeastaan kaikesta luovasta, liittyy ne sitten musiikin tekemiseen, itsensä ilmaisuun tai kädentaitoihin. Mä lähdin ehdolle, koska mä pidän mun kotikaupunkia tärkeänä ja merkityksellisenä. Mä haluan olla vaikuttamassa ja tekemässä päätöksiä, joilla me tehdään tästä kaupungista vieläkin elinvoimaisempi ja parempi paikka asua. Mä näen tämän muuttuvan taloustilanteen mahdollisuutena kehittää ja luoda jotain ehkä uutta. Mä haluan olla varmistamassa, että lapset ja nuoret saa sen tuen ja mahdollisuudet kasvaa ja kehittyä, jonka ne ansaitsee. Anna ääni mulle ja sä annat sen tulevaisuudelle.